Tänään mökkeillä. Finnish koittakaa simulaattori. Mä oon siis nähnyt TikTokista tästä klippiä, ja mä oon silleen, että mä haluan testata tätä. Mutta tää ei tosiaan mun ensimmäinen kerran, kun mä pelaan tää. Koska mä testasin itse asiassa silloin, kun mä ostin tän, niin mä kävin testailemaan, mutta... After long career, Seppo has finally retired. To celebrate this, he goes to koittakaa... No niin, se... Eli Seppo jäi eläkkeelle ja Seppo lähtee mökille. Musta tuntuu, että mun ei tarvitse ostaa mökkiä enää. Ei silleen mulla ole semmoisen varakaan, mutta... Niin, ja sieltä joku heti soittaa, ei saa olla edes rauhassa. Blää blää blää. Ei nyt mulla ei oo kuule aikaa. Aikaa millekään jorinalle en osta mitään. Enkä tilaa apulehteä, jos sitä yritit myydä. Miten sitä puhelin menee takaisin? Noin. Kontrollit vielä hakusessa, ei oo niin hirveästi vielä pelannut tätä. Tällä joka kerta se avain jossakin hukassa. No meipä mikäli ei varma, niin hukkaa. No niin, no täällä on valo päällä, mutta toisaalta Seppo on pihimies, Seppo ei halua sähköä kuluttaa. Taitaa se tuo. Ei! Seppo nyt ihan oikeesti keskity. Yhtään kaljaa ei se on vielä, no just joo, avattu, eikä tätä Joo, vie radio takas sisälle. Lähdetään vähän ihmettelemään tätä ihanaa maalaismaisemaa. No se nyt ei, no se on sitten siellä lattialla, ihan sama. Oikeasella käyntiin. Seppo ammattimies. Ainakin ajan. No mitähän? Mikä nyt tuli ongelma? Hyyty vaan. Laiskapeli hyyty tuohon ylämäkeen. Mä viimeksi lähdin tonne toiseen suuntaan, nyt mä lähden tänne toiseen suuntaan ihmettelemään, mitä täällä on. Oi voi. No älä nyt jaksa. Tääkö jäi nyt tänne jumiin? Tää on varmaan niinku mun suuri ongelma tän pelin kanssa, että mä ajan aina ojaan tuolla sankelin pappatunturilla. Niin, no joo, vois kyllä koittaa sit aina tuo kusipää soittaa. Ei, kai Jari. Nyt tästä, yes. No niin. Nyt saa nää kusimutterit tonne järveen, niin ei tarvitse kahtoa. Ja nyt Nui, sinne meni. Hauskinta, että Seppo ei edes päissä ja se ajaa niinku se ajaisi. Ajaa niinku ajais, ei vaan ajaa niinku se olisi päissä. Mutta ei oo. Olisiko ollut täältä kuitenkin? Ei hyvänen aika, kun tää aina ajaa jonnekin helvetin pusikkoon. Musta tuntuu, että joo, valitsinpa oikein suunnan. Joo, tossa oli tuo tie, mitä mä mietin tässä. Ajamalla jonnekin skutsiin ja ois kannattanut sitä karttaa ensin kahta ennen kuin lähtee suunnistaan ihan ja sattuu tänne. Eihän tästä nyt tuu mitään, kun lähti moottorikin käteen. Ei hyvänen aika. Miten tää saa takaisin? Aha, okei. Okay. No niin, nousepa nyt romulla ja... Juse. Taas kun on rallien kantti menossa. Aikaa se sitten muuta kuin veste ja matka jatkuu. Siinä on joku postilaatikko. Laitinen. Voi häppi. Ei. Please. Ei. Ei saa. Siis... Tää on kyllä niin paskaa, että täältä vitu ojasta ei kyllä pääse pois. Ei mitenkään. Ei hyvänen aika. Nyt. Yes. Älä mene sinne ojaan takaisin. No pappatunturilla oikeesti varmaan on näin vaikeeta ajaa, että siis... No ehkä se Seppo ajotaidot ruostunutkaan. Ei oo paljon kerennyt käydä mökillä, työmies. Näyttää vähän siltä, että täällä ei oo ketään kotona. Ei, hetikö mä katoin jonnekin muualle, niin... No niin, sitten ollaan taas täällä. Eihän tää tietenkään oo mitään niin se voi tankata. Ilmeisesti vaan mitä täällä on. Vankilan panimon viina. Tuon tynnyrin mä voisin ottaa tänne kämpille mökille mukaan. Kartti. Kahvia. Vähän on tyhjät hyllyt. No nyt löytyy. Nythän se löytyi se. Vankila Breveris 1,80 ja 1,60. Niissä on saman verran. Paskaa kaljaa. Kallista kaljaa tarkoitus. No ei pitää. No mistä sitä tietää vaikka se paskaakin. Joo, kaljaa ja makkaraa. 5 kaljaa. Mä muistan kyllä, että Sepolla oli se kossupullo jossain siellä piilossa. Mä rupesin miettimään, että mä en muuta paljon mulla oli rahaa. 16,50 €. Mä paljon tää kaveri oikeesti vetänyt viinaa, kun ääni on tommonen. Viinaa ja tupaa. Se teki tänään verran.
Juha ei ole kyllä mikään varsinainen asiakaspalvelu, jos näin voisi sanoa. Ehkä mä lähden sinne takaisin sinne mökille, niin... Mä kyllä kiinnostaa, että mitä mä saan palkaksi tältä mummolta, jos mä leikkaan sen ruohon. Ei viimeksi ollut tyytyväinen mun ruohonleikkuun jälkeen. Katsotaanpa nyt. Kenenkö poikki? No en kuule kenenkään. Martikaisen poikki. Martikaisen Kalle. Meillä oli Rimpojärvessä paljon hauskaa ennen rahaa. No, mitä sinä mua ei kiinnosta teidän hauskumpiat. Joo. Se oli leikkuri, joka oli. Pistetään tää laitos täältä mökistä ulos. Oi joikko pyörähti ympäri. No. Seppo ei nyt oikeesti oo tottunut tämmösiä juttuja. Seppo on tottunut ajettaviin ruohonleikkuriin. Eikä tämmösiä romuihin. No himskatti käyntiin. Saatana romu. Noniin. Seppo ei oo mitään roskasakkia nimittäin. Seppo kuuluu parhaaseen A-ryhmään. Tervetuloa Vanintuen maailmaan. Tämä kaveri on Vanintota tehnyt. Hän leikkaa Marjatellen nurmikkoa. Hän on luuseri. Vieressäni hyvää ystävää. No Finland. Hän ei leikkaa nurmikkoa. Hän on kova luukur. Oho, nyt lähti kyllä ruohonleikkuri käsistä. Mistä sä oot löytänyt näin paskan ruohonleikkuri? Tämähän puoltaa ihan hullua. Vaikka mä luulin, että ruohonleikkuri ei voi puoltaa. Tai no ajettavaa varmaan voi. Mä oon ollut tämmönen työnnettäväni, että ei voi puoltaa, mutta ilmeisesti voi. Ei sä nyt meet sen ei. Elää nyt elää! Okei. Ei tää nyt ihan mikään paskiruohonleikkuri, kun tää toimii veden alla. Onko mitään tässä sun mökissä? Sulla olisi jääkaapakka. Miten sä selviät täällä? Nonni. Katsotaan mitä se sanoo. Joko se meni sisälle. Eikä sen täällä yksi yöksä. Ei se on yksi. Mä oon täällä seurannut, mutta siis... Niin sä menit nukkuun. Niin justi. No ei muuta kuin hyvää yötä vaan sitten. Mä lähden helvettiin tällä sun tilukselta. Niin se auvaa kyllä. Älä nyt jaksa. Tässä ei niinku vissiin voi mitenkään rauhallisesti laittaa näitä tonne. Kun eihän nyt kyllä... Eikö lämmintä kaljaa voi Perttikään juoda? Ei! No, kai se on sitten pakko juo. Tää oli nyt vahinko, että lähti tälle. Ei tonne sitten vissiin saa laittaa mitään. Voi terve. Voi No sinne meni. No yksi ollut vähemmän. No eihän tuo nyt noin... Eihän yhdestä oluesta voi noin känniin mennä. Ei 10 painosta mitään känneitä tuu. Ja näköjään nyt ei... Häh? Mä oon ikinä eläessäni nähnyt noin kovaa sohvaa, että sä tiputat pullon siihen tänne rikki. Mä tiputtaisin tonne kaljapullon tonne mun omalle sohvalle, niin ei varmaan mene rikki. Että nyt kyllä vähän. Vähän on kyllä kummallinen. Mutta ei kai siinä. Tässä kaikki tällä erää. Se on moro.